lähetyksen päälle takasti. Se ei haittaa. Parkka. Tässä se opsi. Mitä vittu siinä on? Tän asetuksen kattoo läpi ennen sen. Kyllä se pitäis toimia ihan normaalisti. Hyvin. Ennenkin toimii. Nyt ei toimi enää. Tuo on hyvin pienesti kiinni. Ai mikä? Se toimii tai ei toimi. Ai mikä toimii? OBS-lähetys. No sulla se toimii. Niin, mutta pitää katsoa, että se... Janna, jos se pätkii jostain syystä, niin mistä syystä? Mä uninstallaan OBS, katsotaan. Katso netistä. Kirjoittaa Googlee. Kato vittu. Niin se automaattisesti pitää testata itse. Mitä ei toimi. Se on niinku... Se saa vitun luonnot ohjeet netistä. Ei OBS tarvitse säätää pahemmita asetuksia, niin ei siinä ole paljon katsottavaa. Tai OBS sä tarvitse säätää asetuksia, siellä ei ole vitusta. Eli tarvitse säätää, että meneepä vittu itseasiassa OBS, kun menee koskeen niihin suurinta osaa. Vähän tehtävä, kun ei tästä saatana saa mitään selvää. Siis oikeesti. Näyttääkö sä? Mun mielestä. Tiipuit. Oho. Aa, okei, mä tiipuin. Joo, et sä oot täällä enää. Kaatui äsken mehtinä keväksi. Mä kaaduin, koska jään näitä, mä kaaduin. Joku Joines tuon nyt default channelin ja sanoi mulle hello. En pikkusen oppia pois. Mä sanoin sille, että hello ja sitten pois itse. Mutta haista pitää. Back you. Pitääks sulla ottaa joka kerran muuten tuon passwordin, jos tulet tähän kanavalle jalkapäin? Aha. Come on. Pitääks sulla laittaa passwordin, jos tulet tähän kanavalle? Joo. Onks tää semmonenkin? On, on. Tää on ihan tarkoituksella. Aa, tossa käy siis polisteissani. Tää on nimenomaan sen takia, ettei tänne tuu kukaan vituilleen vittuilleen mitään meidän sitten. Tää oli vissiin väliaikainen kanava, onks tää kysyvä? Eikö tuolla joku livestream tuonne channeli Bile Danil? Se vois muuttaa Janneksi. Kuka sen teki? Mä kattoo. Mä kattelin sitä vittu sen jälkeen. Heikki teki. Ei Heikki pysty tehdä tuommoista pysyvää kanavaa. Aa, sit se on... Kuka se on toi... Mikä vittu se on? Pate. Ei Pate, se pysty. Toi... Sitten mikä se toi, Janne? Toveri. Kumpi, Ullikka vai Hietanen? Hietanen. Ei kukaan muu tee tommosen kuin Hietanen. Kyllä Ullikkakin voi tehdä. Siis... Jos mulla olisi oikeudet, niin varmaan olisi ihan sekas koko paikka. No ei oo oikeuksia. Eikä tuu. Ei oo mulla yhdessä... Damspeksi se oikeesti. Onko se paikka? Ja valmiiksi hullua koko meno siellä. Mä ihmettelin tuota Janne oikeesti. Mä luulin, että sä oot ite muuttanut sen vittu, mutta... Ei vittu. Piti vaihtaa sen niinku sun kanavaksi tänään periaatteessa. Mä ajattelin, että no, jos sä oot vaihtaa, haluut sen noin, niin... Toi on ollut tuo monta kuukautta. Niin no, ei ollut monta. On se pari kuukautta kohta ollut siellä. Mä en sitä oo tehnyt suunnattua. Jos sä käyttää tuo... Mä luulin, että Bile Dani oli sun kaveri, niin mä ajattelin, että sä oot sen takia tehnyt sen. Just. Voi vittu. Ei ilmeisesti. Heikkola. Tähän mitä teen pestässä. Tuolla kello. Kello on jo vittu puoli kaksi. Eikä väsytä vielä ollenkaan. Mitä väliä väsittääkö vai eikö väsittää vittu, mutta silti pitää pelata. Vois valvo niin pitkä, että alkaa näkee hallusinaatit. Mulla on ihan vitu huono olo, pitäis mennä nukkua. Kai ei jaksa nousta tästä saa lattialta. Kukahan siihen?
No ei täskään pysty, mutta saattaa tuo ortoosi alkaa, etteikö sitä kättä? Mietitkö kävelisit yöllä unissa, se astuisit sillä jalalla vaan? No ei, voi olla, että jäis kävelemään. Se olis kyllä hurja kuulunne. Kuuluis vaan kunnon posaan, siis aamot. No ei mullakaan, kerran vaan käveli unissa ja aukesi ulko-ove ja jäti se auki, niin aamulla oli 5 astetta lämmintä sisällä. Hyi saatana. Oli mukava jäädä lämmittää sit tuon. Aukas oma huoneen oven, niin olis jääkaappi vastunut sisälle. Hieman voi ohjata tää muita pelaajia täällä. Voisi myös laittaa tuo. Voin. Toi tekee valmiiksi tota. Toi tekee valmiiksi tota. Tässä on maksimilla kuva vai onko se tuota... Ei tässä oo. Voi olla loputtomat levut. Ei joo. No niin. Tässä voi olla sitten lopussa kaikki abilityt ja nuo kerät. Erittäin. Siihen saattaa kyllä mennä semmoista pari tuntia. Parissa tunnissa moni on siihen pystynyt. Hei, mininuken löysin. Vittu, tää oli huippupaikka. Nähän mä tein sulle kanavan, mutta yleensä sä vituista. Luultavasti. Mininuken, toi oli huisi. Se on subsainen. Pitääkö se olla vai ei se pitänyt olla? Pitää. Mä sit se on. Ei oo. En usko. Häh? Family Max User pitää olla Unlimited. Veikkaa, että se on väärin. Se on Unlimited. Ai se on? On, on. No. Vaihdoitko sä sen? En. Normaalisti se menee ottaa sen toisen sieltä. Silti se on niinku ton mun kanavan alla, sitten ei noin pitää olla sama arvona. Sit sä laitit teit sen väärään paikkaan ja subchanneli. Aa, niin voi, niin kun niin onkin jo. Mitä ihmettä tässä tehtävässä nyt tapahtuu? Se pitää tehdä tohon tähän kanavan alle. Mut sä voit ottaa hiirenkin ja heittää sen siihen Twitchin alle. Ei se oo enää Twitchi, se on live stream, koska toi YouTube tulee. Ah, vaihdoinko sen nimen? Joo, vaihdoin sen nimen. Joo. Se on vaan live. Oliko fussien korjata, jota tarvii siihen? Joo, vähän vitu arvokkaita. No. Löytyi vaikka 3 tuolta hemmetin laatikosta. Oikeesti? Joo. Se, se on hyvä löytö, koska... No niin. Mulla on nyttenkin niitä 8. 8? Niin. Huhhuh. Mulla on no, yhtään niitä. Hyvin. En mäkään... Mihin ne kuuluu? Siis siihen pukuun. No kyllä mä sen tiedän, mut siis taskossa. No ei kyllä. Ne on tuolla ammus. Ah, mulla on 132. Aha. Ei, ei saa fuusio selle. No, sitä minä. Mä katson paljon mulla. Mutta 8 kertaa 20 minuuttia, niin on se aika hyvä. Fuusio selle on 134. Hei. Ja mä en jaksais käyttää koko vitu roskaa. Go check that out.
Onko teillä vielä hyökännyt sinne kyllään kukka? Move here. Mä luulen, että Markuksen kylä ei kannata hyökkää. No niin, se on aika köyhä. Haista. Tuikku kylä. Yritit hyökätä tai käy ryöstää multakin ne bottle caps, joita mä sain vaivalla. Onkohan se yrittää kaverilta teitä ryöstää? Ikki valentainen. Tätänä kaksi yhtä tyhmän näköistä jätkää. Tosi tää mulle... Näyttääkö ne tyhmiltä? Kiitti kun spoile. No toi Janne kaveri kyllä näyttää. Eikä näytä. Kuvittelepa. Hei, mä saan tehtyä keitoa heti kun mä... Käy hakee tatoa. Tyhmä kysymys. Niin. Sano päänä, niin joku käy tutkin koko peli trollsien no, läpi. Se toimii aika moneen muunkin. Katsotaan, niin kummiski kun käyttäjä salasana Steamissa ja kaikissa. No itse, että tää salasana kyrpä. Nyt se on jäänne pienelle. No, pieni se onkin. Kyrpä siis. Vai mikä? Niin. Eikö mä oon kerännyt yksittäisiä röökejäkin? No mikä ei oo tää? Janne kävi katsos foorumi. Livestream. Sinne me laitetaan sulle kasvainoksi. Mä oon silleen täällä Deathclaw kylä. Deathclaw kylä. Niin. Kiitti kun spoilasit se. En mä tiedä onko semmoista. Mä haluaisin löytää semmoista. Hyvä pelastus. Et ihan spoil. No, ei, mutta se olisi oikeesti hyvä löytää. No, aika hulluja. Eli aseen saa piiloon. Eikö ne ollu niitä vaikeimpia vastuksia? Oo, no on aika vaikeet. Tai sit pahit noista saatana. On ne vaikeimpia. Niin museotehtävän jälkeen. Paljon sun jäänne, mutta onks sulla Full HD käytössä? Ei. Sä voisit kokeilla. Ei, mä onks vähän väliä sammuttaa tuo lähetys? No ei, mutta se vois kokeilla. Veikkaat, se toimii ihan yhtä hyvin. FPS, tää peli ei tarvii niin paljon.
Eipä. Ei. Siis pelikarli on mitä lähetys, ei tarvi. Eikäs. Mutta enää nörtit kato, jos niille 60 fps lähetystä. Nää nörtit ei kato, jos niille 60 fps lähetystä. Niin. Pistää Full HD 60 fps, niin sit täällä on nettiä. No vitu. Kuule, se on 4K 60. Paljon se Markus vaatii kaistaa? Mikä? Full HD 60 fps. Käytän mun laskurin tuossa läppärillä. Mä oisin muuta käydä työpöydän, mutta tää lopettaa tällä liitun lähetyksessä. Ei, mulla on läppäri laskurin. Laskuri mä laski. Mä löysin eka fusion kor. 12442. Eka fusion kor. Niin. Janne. Oliko se laskurilla vai laskimella? Laskurilla. Mitäs laskin kertoo? Sama. Toi toimii, toi Excel-kaava mulla. Niin, no. Et se on siis tehty. Mitä? Niin. Joo. 12440. Ihan kaikkia mukaan kaista, ei riitä. Niin mä en vieläkään tiedä, mistä näkee Power Armorin tän. Minkä? Tän. Batterimäärä. No se on siinä oikealla allalla se toinen ympyrä. Jossa on... Jos sä laitat sen batterin, niin se on siellä ihan oikealla ja vasemmalla ja tyhjä. Näkyy muistakin prosenttimäärä. Mut se fusion core ei häviä tuolla taskusta vihikään. Ai miten niinku häviä siellä taskusta? Tän armorissa on silti fusion core paikallaan. Ja silti se näyttää nollaa. Vähä? Siis se on tyhjä fusionkaro varmaan hyvä. Niin, mut se ei siis hävi, se fusionkaro, se vaan tyhjenee. Kö? Mä en oo ihan varma, että tuleeko se sitä reppuu sille. Kure. Pystyyks tää uimaan täs pelis vielä? Tosiaanko se tuu radia? Aika heikosti se ui viimeks. Hukkuu. Kyllä sen. Pystyy uimaan. Ja siellä on yksi perkkikin, jota en spoila kyllä. Siis tulee radia, eikö? Kaikki perkit hän näkee siitä suoraan. Niin, mut se on. Siis pystyy. Joo. Mut ei se oo spoili, saanko mä sanon? Joo, mut mikä tota... Ei tuu radia, kun ja se pystyy hengittämään VR. No, aini, mut siis... Millä se noista oli? Se on varmaan aika kova, koska... Helveti spoila ja saata. No siis, se on aika kovaakin varmaan joku. Joo. Oletteko spoilaamaan tässä? Veden alla, niin mitään ei oo vaikka mitään. Arvaa, miten tää oven takana. Seinä. Vessanpönttö. Joo, jumala, joo. Entä enää pelaa? Joo, mä poistan tämän, en enää pelaa. Yks vaan nauraa siellä paskat. Mä poistan arman. Miks? Koska spoilattiin tää. Arma onkin hyvä spoilat. Kuka edes pelaa se single playerille? Mä oon niinku vähän jumissa tässä yhdessä tehtävässä. Poilapa multa. Mitä tässä pitää tehdä? Sun pitää edami löytää. Edami juust. Niin kyllä. Huhhuh, onko tässä sellanenkin oikeesti? On. Ai Jani, sori Jani. Mitä tekee pressure plateillä? Pressure plateillä. Varmaan se huastuu, sä voit jonkun aktivoida sillä. Niin, tommosen ison tykin tai jonkun sähkö. Minecraftissa siinä voi tehdä ansoja. Oho. Mitä helvetti? Ai helvetti. Olipa taktinen ansa kyllä. Voisin tehdä tämmösen iso generaattori. Eiks helvetis tää yksi jätkä seisoo? On kyllä säästely niitten tavaroita vähän. Aika perkele. Kannatte elää säästäväistä.
Löytyykö tästä kellosta mitään? Ei varmaan. Tää mistä? Tää kaupungin kello. Mikä takia mä haluaisin kerätä nää yhteen? Tää koira taas kittuu onneksi kun paska. Vaihtoeläinten ystävä. Onneksi tää paska kitu. Mitä ei kuollu yhdessä? Tää lyö vielä kaksi kertaa. Mitä rakentamisesta saa expaa? Niin niin. Sen takia kannattaa rakentaa aika perkele. Mutta ollaan näitä ansatykkejä joka puolella. Nyt mä teen pilvepiirtejä. Tulee Markukla on niin. Kunnon kaupungit menossa. Ei, kun meillä on kunnon rakennukset jo pystyssä. Mullahan on vittu hirveä kaupunki siellä menossa. Siellä kun saisi itekin vettyä kunnon sähköt sinne joka paikka niinku sulla. Kato niinku, sä näet sen siitä. Ei niin, jaksa sulla... käydä. Hei, jalkat on, sulla on tehtävä. Mikä suorittaa? Kahket kalja sillä aikaa. Tää tehtävä taas. Tuleeko se jalkaton tuolle tehtävässä hakee sulle kalja? No niin, ota eka sana vaan sieltä joku. No mä otan sitä sanaa. Siinä on eka sana. Yks oikein. No niin, oota, tää kai nähdä. Sana ring. Joo. Mikähän se tuo sana? Se vois olla boots, se vois olla books, ei ku oot. Yks on oikee siis. Ei, niin B vois olla joo, kyllä. Boots. Tai sit se vois olla box. Boots vois olla joo. Onkohan täällä muita? Siis eikö se voi olla veity kans? Voi olla kans oikee tuolla siinä. Se voi olla veity kans. Voiko? Aiku niin. Miten tuo on veity? Siinä on i samassa kohdassa. Hienosti vaan. Ja se voi olla trade, koska r on samassa kohdassa. Haetaan näitä on vaikee. Se voi olla sniff, koska i... Ei, se voi olla sniff, koska samassa kohdassa. Oota, dei... Mä otetaan joku mikä niinku kummo on muut vaihtoehdot. No ota date. Otetaan date. Ei yhtään oikein. Eli oho. Eli se ei oo i. Siinä ei oo iitä tossa yhdessä. Joten sniffi ei oo oikein. Se voi olla boots, box, trade. Eiks se voi kaikki olla? No siis katsotko niissä sanat samassa kohdassa. Niin. Se voi olla knock. Onko sun Excelit tää ollut siellä? Ei, mä ihan muistin. Voiko se olla sad? Ei. Onneksi. Kokkele no, vaikka huvikseen jotakin, jossa on... Springissä pitää olla yksi oikein. Ja Springissä on yksi oikein, niin on hyvä. Kokkele vaikka... Tok, tok.
Itse asiassa oli... Ai. Ihanaa vittu. Hirveetä säätämistä häksämmin. Ei, vittu, saatiin se kato. Näin se toimii, hei. Näin se toimii. Janne. Kerro. Tän takia striimit on päällä. Ja mitä tekee webastandilla? Siinä voi laittaa assenkin, vissin. No mut miksi tarvii niin vitusti noita... Mitä? Tarvii rank 2 local leaderi. Mä tiedän rakentaa. Aika jännä, että se on noin. No, samapa tuo. Joo, pitää itekin tässä nyt häksätä. Saitte robotin tästä henkiä tolla häksiläistä. Mistä saa prahmineet? Tuttu sana, mutta... Eikö tuu heti mieleen? Kyllä mä tiedän mikä on prahmine. Kyllä mä tiedän mikä on prahmine, mistä niitä saa. No niistä häreistä, niistä kuolleista. Kuolleista? Vittua, kun mä laitan kuolleille hädelle syöttökaukaloa. Tapana. Niissä saa prahmiskinejä ainakin. Syöttökaukaloista mä ammun sen tonne ja laitan ruokaa tänne ja sit mä saan siitä skiniä. Hyvä. Tää kuulostaa aika paskan diililtä. No, mä en oo sopimuksia tehnyt. Käveleekö ne tästä ohi, jos me etetään kaukalo niille? Ei varmaan. Mistä toi koira oikeesti sekasin? Robotti saa hoitaa tehtävät. Me tullaan vaan perässä. Kerki saatiin auki joku robotti pelissä. Oi. Se oli muuten hyvä saada auki tuo robotti. Apulaiset ei varmaan tarvi panoksia. Tai mitkä? Nää kaverit, mitkä seuraa sua. Voi hyvänä aika, mitä jos äsken tapaa. Mä menin äsken hissi. Mun koira tuli perässä, niin se pää jäi siihen hissin väliin. Se jäi tonne yläkertaan. Mitähän vittu? No se on, kohta tulee takaisin. Onneksi tässä pystyy tuo hissi yläluukun auki. Ehkä se tippuu sieltä alla. Joo, tulee sieltä. On. Hyvä. Hyvä koira. On se hissipään väli en aika monta kertaa mullakin tuo koiran päivä. Ei helvetti. Ärsyttää kun näistä ovista ei näe, että mikä ovi menee niinku ulos tästä paikasta ja mikä kuuluu tähän paikkaan. Menikö pihalle? Joo, vahingossa. Voitaisiin tehty aina katsoa karttaa. Kartta. Olisikin minimap. Pitäis kännykkällä tätä saada. Niin pippoin. Niin. Mulla olisi paitsi vaiheeksi ottaa sitä käyttöä, kun mä en tiedä pystykö sitä pelin pippoita ja sitä käyttää samaan aikaan. Pystyy itse. Pystyykö? Mä aloitaisin katoa tabletille tästä sille, mutta mä ajattelin, että kännykällä olisi ehkä parempi. Tuosta loppuu akku koko.
onks jalkakontrolli pippoi vai? Käytis. Siis se ohjelma oli, missä olisit käyttää. Oli se ihan jännä. Siitä pystyt käyttämään kaikkia itemeitä. Ja pystyy aika silti pelissä, että käyttää pystyy mappia käyttää kaikki. On se kyllä aikamoista. Pitäis vaan olla se oikee laite siihen. Vois kyllä ostaa jossakin vaiheessa. Sehän on kännykkä, se oikee laite. Ähä? Sehän on kännykkä. Ei siinä tuu mitään siis laitetta se mukana. Siis on siinä se käsijuttu voi olla. Niin, mut kännykkä siellä pitää laittaa sisälle. Niin. Ei sitä mitään järkeä pitää ilman sitä käsijuttua, kun joutuu koko ajan jostakin pöydältä nostaa. Kun normaalisti vois vaan käestä pahaksi tietysti. Tää tietää mitä mä tarvitsen. Joo. On se aika siisti systeemi, se on kyllä. Vois kyllä Jesarilla vaan teepata vittu kätteen kiinni. Jeesus teippi. Tää oli hyvä unlocki tää, mikä nyt tehtiin. Tää ottaa aika paljon sun tehtävä. Ai missä? Tässä tehtävässä. Tässä tehtävässä on paljon tehtäviä. Ei vaan tässä tehtävässä tää auttaa tää unlocki. Mitä nyt tehtiin siis tossa? Komputerin. Saatiin tää remotin tämän liikkumaan. Eikö sä etkä haittaa? Tää tappaa kaikki vittu. No, mä kerran otin sen robotin sieltä ulos, niin hemmetti kun tappoi ite niitä vihollisia, niin se kävi muuhun käsiksi vaan se robotti. Piti vähän näyttää sille kaapin paikka, kenelle vittu. Joo, mutta tää robotti, tää menee vaan eteenpäin. Tää on vähän. Oli joku poliisirobotti mulla. Samanlainen, mutta semmonen poliisivärissä. Nyt tää sekoittaa robotti, se lähtee takaisin sun, takaisin päin. Ai nyt se käänny taas. Koira ihan veressä, jos on ihan musta veri, niin se on räjähtänyt vähän niinku. Se vähän siis kiittees, että se on joo. Missä Jani menee? Huoltoasemalla. Huoltoasemaa tietysti. Aina. Ei, mä oon käynyt sen kertaakaan vielä. Tänään. Onko se halpaa bensaa? No, mikäs nyt on? Missä Janne? Ei mitään ajo, mikä meistä tää on. Mä oon vissiin ruohalla ja metroasema näkyy sit. Tölkki on tyhjä, pitää käydä hakea täys. Totta kai. Hemmettikö on aina lattaa tätä yhtä asetta, niin joutuu näpyttää R, niin vahingossa pikkuppaa kaikki itemit joltakin tyypillä. Se robotti, mikä me just aktivoitin, täytyy kyllä sanoa, että se on yksi parhaimmista, mikä on koskaan ollut tässä vittu pelissä. Se vettää vähän turpaa niitä tyyppejä ampuu niillä laaserilla. Ootsä kattonut? Joo, katon koko ajan.
Vettä vähän settiä sen. Mä kävelen vaan tän perässä vittu ihan rauhassa. Ei oo minkään kiire vittu. Antaa kaveri hoitaa homma kotiin vittu. Hemmetin koira meni ees. Voi hyvänen aika. Rakka tulla eteen. No tuu. Varrelle ei jää muuta kuin luut syötäväksi. Alkahan mulla nyt tehnyt tästä Steam Backkeekin. No mulla 10. Jäät kiinni, Janne. Ei sit jää kuulunut. Se oli tonttu. Häh? Tonttu. Tonttu? Häh? Avaa sit kaljatölki. On. Ilmeisesti. Ideana vaan yhtään mitään, koska mieluummin tajuan tästä pelistä jotakin. Ei huono idea sekin. Mikä tää tehtävä oli tässä? Tää vissiin katsoi. Ei tässä ollu mistään sen kummempaa tehtävää vissiin. Tiva tappaa kaikkia. Koira vaan leikkii toivoa vittu pallolla. Kolme rataa rivissä. Nyt mä löysin tehtävän, että se on tuolla. Löyty huumeitakin vähän. Hän nukkuu. Joo. Tää on tässä lattialista liikkumatta mihinkään juuri. Jalka särkki ja saa. Koira hoiti mun tehtävä itseasiassa. Mä heitin just kaikki mitä mulla lääkkeet, aseet ja kaikki la... Mulla on nyt tyhjä jätkä. Mä huomioin, mä oon huoltoasema, älkää pöllikät sit. Ai vitsi, ei. Älkää nyt saatana. Mulla on eri laatikoissa, kato eri tavarat. Mietin jos Raiderit hyökkäsin, et vois tehdä yhtään mitään. Voisin. Piuhat irti.
palataan. Ja peli prinssi takaisin. Peli Prisma, se on kyllä. Ei tässä muuta voi tehdä. Arvaa mitä, mistä mä ostin tän pelin. Et ikinä arvo. Prismasta tietysti. Kyllä, nimenomaan. Et sä sitä vois sinne sit palauttaa. Mä ostin oikeesti. Mä en kyllä ostanut Prismasta, sit mä tän palauttaa. Eiku ei, ei. En, hetkinen. Tätä peliä mä en ole. Eiku sä ostit NL Prismasta. Nimenomaan, näin sen. Mikä mulla on tullut leuvo? On. Jos tää menee vituksi, me palataan eri kriisiin. Eiks me et silleen ei veksy? Joo. Jos tää menee vituksi, me palataan eri kriisiin. Käytä tuota jettiä paljon. Ne kuolit. Ihan oikein tämmönen sankari. Aamukin. Ei millään hyvällä. Tää nyt Janne on aivan. Janne ja Jani toisiaan. Ei. Hyvin toiminnallista kuuluu, ei mitään kuulu. Eikö Jannella ole tiukat paikat täällä? Aa, okei, okay, tiukat paikat. Sä näet Janne myöhästi tiukat paikat. Niin, mutta kyllä sillä on tiukat paikat, koska... Aa, okei. Okay. Voisiko tulla Janne auttaa sua sitten? No. Oi vitun robotti. Oi vittu, mä löysin avaimen, vittu! Päivä. Mä löysin avaimen. Vittu, mä oon hyvä. Iha. Mikä tee, mihin se käy? Aha. Tampu mun molotovi. Täällä on niin paljon tutkittavaa jokaisessa paikassa. Huhhuh. Nyt mä näkisin, että sä oot asian ytimessä. Oi oi oi. Mukava on heittänyt niitä lukkusotteja päähän, vaikka ei pitäisi olla melkein mitään chanssia osuukkaan. No mutta jatkakaa te samoilua siellä erämaassa. Joo, me ruvetaan spoilaan täällä nyt, eikä nyt katso stream. Janne, katso streamia. Ei vittu, mä en katso mitään. Jätetään johonkin kohtaan yks spoilia, sitten kattoo huvikseen vapaa-ajalla vaan noita nauhoitteita niin sieltä vaan tipahtee. Mä sanoin jo, että mä en yhtään Falloutin vitu streamia tuu kattomaan ennen kuin mä oon yllästänyt koko peli. Mulla on kaikki YouTubesta livenä. Joo, noin. Ei se livenä oo siellä. Itse asiassa on. Ei se livenä oo. Tällä hetkellä on. No niin, mutta ei kaikki oo livenä. On. Itse asiassa 10 Markusta pelaa siellä yhtään. Se olisi kyllä kova. Onneksi ei pysty katsoa kaikkia siis, kerran. Se livenähän on YouTube. 10 näyttöä, niin voi katsoa. Totta. Mulla on pari tossa. No joo. Mä jätän teet spoilaamaan sen keskenen, että kaikki palauttaa Prismaa sen peliin. No niin, moro. Prisma menee konkurssiin kyllä Kuopioon. Prisma menee konkurssiin. Kaikki vittu pallota ja kaikki kattoo sen striimiä pallottaa huomenna, kun Prisma pallotit. Tää on ihan paska vittu tää peli, jaaai! Niin vittu, mä oon ihan pihalla, mihin pitäis mennä. Janne, kerro. Mulla ei mitään ajoa, missä sä oot menossa. Mä katon sitä streamia. Hei, kato sieltä allalta. Siinä näkyy se merkki. Ei, tuolta menee ton jäätä vielä, mä menen sen perään. Voi hyvä nääkö.
Tää menee vissiin randomiin tää vitu robotti täällä oikeesti. Tässä on mitään järkeä vittu. No siis seuraa sitä merkkiä kai. Tullu loppuun kohta koreetkin tänne. Pitääkö pitäjässä vaihtaa kuret pois ja... niin mitä merkkiä vittu? Siellä allalla on tuo ovi. Eiks tää on nyt oikea suunta? Mä tiedän ku ei mene oikeassa ääneen. No tulee sit kohta sullekin sieltä. Mä yritän ite häksärä tässä samaan aikaan. Ei, mutta... Tuo on ulko-ovi, mikä tuo on näkyy. Oi vittu, pommi räjähti vierestä. Voi vittu, perseen reikä. Joko mä en jaksa edes taistella näitä joka vitun mutanttia vastaan, kun mulla ei yhtään panosta, kun mä pääsen tonne helvetin perille. Niin sun pitääkin käy vähän ensin valmistautua. Ota backupia, me kylä rakentaa vähän patoiluja feilille ja silleen. Ja rauhassa. Tää vähän etti. Nyt menet takas. Ei mitään. Digenes. S-O. Ja S-O. Vittu, mä lähden vittuun tästä kyllä. Tää on ihan vitu supermulkkuja täynnä tää mesta. Supermulkkuja. Kuulostaa tutulta. Tossa on iso kasa supermutantteja, iso kasa raidereita, iso kasa tää vitu tappavia koiria, mitkä syö perseenkin elävänä ja... Miksi Heikki lähti pois, niin se johtuu vaan siitä, että se potas sitten jotain peliä. Niin, onkin siis syy miksi.
there. Niin hyötyykö näistä tauluista? Käytännössä jotain. Mistä tauluista? Jos laittelee tauluja. Oo, se hieno. Mutta onko sit mitään hyötyä? Tykkäähän ne asukkaat. Kaikki mikä sä teet niille tykkää enemmän, jos tulee kaikki on hyvä. Vittuu ja kevät. Vittuu ja kevät. Aapen. Tässä varmaan tuli paremmin. Tuli vittu. Nyt vittu. Ihana. Gunnat. Aha. Pakko ottaa gunnat, se on te niin vitu hyvä. Mulla on vittu hajuakaan, mitä pitäis täällä. Viinan. Ei mulla kaa viinaa, mulla on vaikka kaljaa. On mulla sitäkin